Tällä kertaa REC-nappia painettiin ilman mitään varautumista tai mitään aihetta, ja mietin aihetta ja en keksinyt mitään. Ajattelin siis, että ehkä vain hypötän tässä ja ehkä jotain aiheita tulee. Lauerma oli puhumassa tilaisuudessa, jota kävin katsomassa, aiheena mistä aggressio kumpuaa. Kyseisiä tapahtumia järjestetään nytten viitisen kappaletta, ja tämä ensimmäinen meni nytten Töölön yhteiskoulussa. Ja ihan vapaa pääsy kaikille, eli voit siinäkin sinne mennä. Ja tosiaan se on siellä viidennessä kerroksessa juhlasalissa, ja sinne pääsee hissillä tai portaita pitkin. Ja siellä on kahvitarjoilua ja haastattelijana on Arno Kotro. Ja, tai siis ei nyt se ei ole sinällään haastattelu, vaan ehkä enemmänkin silleen, että hän avaa sen puhuja puhuu mitä puhuu. Sen jälkeen hän kysyy jotain kysymyksiä ja ottaa yleisöstä kysymyksiä ja sitten se on siinä. Lauerman aiheena oli tosiaan siis, että mistä aggressio kumpuaa. Itseltäni meni jonkun verran, oli vähän, piti keskittyä itse siihen työhön, mitä tein, eli kuvata sitä videokameralle. Mutta se käsiteltiin tosiaan sieltä Lauerman omalta asiantuntijuuden kautta, eli siitä, että hän on kriminaalipuolella hyvin paljon toiminut, ja monesti hän ottaa paljon tapahtumia, jotka ovat olleet meidän historiassa. Eli monesti tulee sellainen olo, että hän on jonkunnäköinen historioitsija myös. Hän kuvailee tarkasti erilaisia tällaisia tapahtumia, kulttitapahtumia muualla maailmassa. Japanissa korkein totuus ja Suomessakin oli muutama tämmöinen uskonlahko, jotka olivat aika sekopäitä. Ja siis varmaan voisi luokitella aika vaaralliseksi ryhmäksi myös, eli he tekivät paljon väkivaltatapauksia, ja kuten perinteiseen kulttilahkomeininkiin kuuluu, niin johtajilla on eri vapauksia kuin heidän, jotka siihen kuuluvat, eli he hyväksi käyttävät ihmisiä. Ja tätä käytettiin sen takia läpi, että käytiin vähän sitäkin, että miten sitä aggressiivisia tekoja tai itse aggressiota saa tehtyä ihmiseen. Pääpointti oli kuitenkin tutkia sitä ehkä ilmiönä ja kuvailla sitä itse ilmiötä. Ja sitten ehkä jäi vähän vähemmälle sitten ne ihan periaatteessa ne oikeat syyt ja ne syyt, mitä käytiin läpi, oli sitten, että kun on näitä tapauksia, jotka päätyy vankilaan, eli aika äärimmäisiä tapauksia, niin miten he ovat siihen päätyneet, tai mitä he siellä tekevät, tai mitä he sitä parantuvat. Kuten perinteisen tapaan, Lauerman esitys on hyvin jouheva, ja siinä ei ole mitään turhaa sisältöä, ja se tuntuu siltä, että Lauerman on aika hyvin jo pohtinut sen valmiiksi, että mikä se kulku tulee olemaan ja mistä hän puhuu, niin kuin yleensä luennoisia tekee. Mutta hän on näköjään ottanut askeleen eteenpäin. Yleisökysymyksissä oli sitten taas perinteistä salaliittoteoriaa, perinteistä kieltämistä, epämiellyttäviä faktoja kohtaan ja sitten ihan asiallisiakin kysymyksiä. Yksi kysymys oli esimerkiksi tästä jonkunnäköisestä ehkä salaliittoteoriastakin, että nämä masennuslääkkeet on ollut syynä kouluampumisiin, johon liittyy se, että halutaan kieltää kaikki paha tästä maailmasta ja etsiä sille joku syntipukki, ettei mitään pahautta oikeasti tapahtunutkaan. Ja että halutaan kieltää tämmöinen omasta maailmankuvasta, koska se tekee maailmasta kyseisen henkilön kannalta liian pelottava, niin hän haluaa kieltää tällaiset pahat totuudet pois. Mutta Lauerma vaan vastasi ytimekkäästi, että tämä on täyttä propagandaa ja kyseiset henkilöt eivät edes käyttäneet masennuslääkkeitä tekohetkellä tai sitä edeltävällä hetkellä, vaan nimenomaan olivat lopettaneet kuurin ja kuurin lopettaminen nimenomaan kyllä lisää aggressiivisuutta tai sitten vähintään siis tuo vain ne samat oireet takaisin.
Ja että jos he olivat olleet tässä lääkityksessä, niin näin luultavasti ei olisi ollut käynyt. Tämän takia yleensä kouluampujat ja muut tämmöiset, jotka lähtevät tämmöistä tekoa tekemään, nimenomaan lopettavat sen, koska heidän on vaikea tehdä sitä masennuslääkityksen alla. Koska masennuslääkitys on passivoivaa, koska se estää tietynlaiset aivokemialliset piirteet, jotka sitten aiheuttavat tämmöisiä aktiivisia tunteita. Eli se on vähän sama juttu kuin joku hippi vetää pilveä, niin ei hän lähde haastamaan riitaa, koska se on passivoiva aine. Siinä se riidan haastaminen on vähän sama asia, että kun sä oot tehnyt jonkun tosi pitkätuntisen työvuoron, ja sit sen jälkeen lähtisit vetämään maratonia, niin se tuntuu yhtä houkuttelevalta idealta sillä hetkellä. Sekakäyttäjät tietenkin erikseen. Ja sitten mun tietenkin jäi vähän se, että koska sillä ei ollut niinku sellaista arkista kosketusta ihmisten elämään, vaan että koska se oli tosiaan sitä kriminaalipuolen näkökulmasta, mutta sehän oli ihan hyvä ja aina tarvitsee antaa sitä universaalia kuvaa, vaan joskus on parempi olla tämmöisiä kapeakatseisempia, mutta syvällisempiä tuokioita. Ja tosiaan nyt en tiedä, yritin suostutella, että nämä videot saisi YouTubeen, mutta se jää nähtäväksi. Perinteisen tapaan oli hieman ongelmia, koska se tehtiin tosi vaan, että no, mene nyt sinne kuvaamaan ja katsotaan, mitä tapahtuu tyylillä. Katsotaan nyt, mitä siitä saadaan aikaiseksi. Tosiaan seuraavalla kerralla on sitten Teemu Laajasalo, Kallion kirkon pappi, jos nyt oikein muistan, ollut julkisuudessakin ihan hyvin, puhui siitä, tekeekö usko hyvää. Ja mielenkiinnolla mennään sinne ihmettelemään. Tästä tuli nyt joku mainospuhe. No ei, lähinnä vain kerroin siitä, että mitä koin ja mitä sinä voit kokea, jos asut jossain Helsingin seutuvilla. Mitäs muuta, pääsiäinen tietenkin tulossa. Pääsiäinen vähän on semmoinen, että eihän sitä oikein kovin moni enää tietenkään uskonnollisesti juhli, mutta mielestäni pääsiäisessä nyt on taas se, että tämmöisiä keinotekoisia rituaaleja on ihan hyvä olla, koska ne tarjoaa niin helpon täkyn, että perheet tai jotkut muut ystävät oikeasti kokoontuu. Ja sekin, että koska se on keinotekoinen, eli että se on oikeasti on vapaa päivä, niin tarjoaa se mahdollisuuden. Mutta joo. Mitäs muuta? Niin, että se on hyvä, että se tarjoaa sen mahdollisuuden, ja että semmoista tarvitaan. Koska en yhtään ihmettelisi, jos meidän uusliberalisaatiossa päästäisiin siihen vaiheeseen, kärjistänyt hieman, mutta päästäisiin siihen vaiheeseen, että meillä ei ole vapaa päiviä, joka olisi hyvin mielenkiintoista. Tai että siis kaikki, pidän niin paljon vapaa päiviä kuin haluat, mutta ei mitään palkkaa. Ja saat potkut. No ei mennä vakavaksi. Suklaata kiva syödä, lammasta, jotain vekeä, vähän viiniä, vähän saunomista ja kaikkea tollaista. Menevät varmaan, en tiedä, meneeköhän sukulaiset tällä kertaa pääsiäiskirkkoon. Itse en edes uskovaisena haluaisin mennä kirkkoon. Mä en tiedä, mulla on jäänyt traumat siitä, koska se on niin saatanan tylsää. Ja sitten se on niin paljon kiinni siitä papista, joka siellä puhuu. Ei sillä, että mulla olisi mitään syvällisyyksiä vastaan, vaan että niinku ihan oikeasti se on saatanan tylsää. Ja koska mä vihaan niitä lauluja, mä vihaan kaikkea sitä laulamista, mitä luterilaisuudessa on. Mä sen takia ehkä mieluummin voisin mennäkin jonnekin muuhun kirkkoon. No en kyllä, mä olin kyllä jossain, mä ollut helluntalaisessa. No siellä taas oli sitten
aivottomuuden riemuvoittoa ja sekopäisyyttä, niin ei kiitos enää toiste. Jos se jollekin toimii, niin fine, mutta näin ulkopuolisena minun oli vaikea saada siitä mitään. Sä voit itse asiassa kertoa, että onko mitään uskonnollista tällaista tapahtumaa, josta voisi jäädä jotain käteen sellaisella, joka siihen ei ole hurahtanut. Luterilaisuus kyllä tosi toki, mutta siis se on niin vaikea, se pitäisi tietää kuka pappi siellä on ja sit ne laulut. Saatana, ei. Anteeksi, sieltä tuli lapsuuden traumani takaisin jotenkin, kumpusi vain sisältä. Jostain syystä saatana sanakin tuli uudestaan, se tuli taas. Joo. Loppupäätelmänä. Lauermaa kiva kuunnella. Paljon saatanaa ja luterilaisuutta. Tulkaa katsomaan lisää luentoja. Ja ehkä jos siellä sillä Lutilla Teemu Laisalo, jolla olisi jotain hyvää sanottavaa sitten, että miksi pitäisi uskoa. Ei mulla muuta. Niin ja mä tosiaan lähden helvettiin taas. Lähden helvettiin täältä nytten. Huomenna. Ja mysteeriksi jää, mikä tämä huominen on. En tosiaan kuvaa näitä videoita ja laita niitä heti nettiin. Eli tämä mysteeri jää elämään helvetissä. Saatana. Perkele. Haluaisin niitä enempää? Aini Beelzebub. Sitten Lucifer. Niitä oli vielä lisää. Jos mennään muihin kieliin, vaan devil, ja laitaanpas niinku ihan ruotsiksi. Se varmaan olisi aika lähellä sitä englanninkielestä, mahdollisesti. Siis ainakin, no Lucifer tietenkin, mutta siis niinku ihan tämmönen niinku piru tai joku tämmönen. Joo, en mä keksi enääpäin. Jos mä otan ne vaan lavei tai jotain. No, se vaan haluaisi propasoida se. Mikään todellinen saatana juttu ole. Joo, en keksi enempää. Nyt mä lopetan. Perkele. Tai jotain.